Tässä mulla on aivan tirafinen sarjan meritaimen vapa pituudeltaan 8 jalkaa 9 tuumaa. Viehesuositus on 8-30 grammaa. Tirafinen sarjassa yhdistyy ensimmäistä kertaa titaani ja grafeiini, mikä tekee vavasta erittäin kestävän. Vapaa on nopea toiminen. Vavassa on titaani, vaparenkaat, kumimaalilla maalattu alue, mikä estää koukun vavalle aiheuttaman rasituksen. Lämmin ja tukeva evakahva, mikä antaa hyvän otteen huonommallakin kelillä. Tässä on hyvä vapa, meritaiminen ranta ja venekalastukseen.